was the competition tonight? Tänään oli siis paljon parempaa tekemistä kuin viikko sitten. Tämä oli nyt 4. kerta, kun mä hyppäsin tällä vähän uudelleen rakennetulla vauhdilla. Ja kyllä edelleen ne hypyt vähän vaihtelee, mikä on ihan odotettavissa tällaisen niin kuin, teknisen muutoksen jälkeen, erityisesti kun mä oon vasta 4 kertaa sillä hypännyt. Mutta ne parani niin kuin hyppy hypyltä ja se on tosi hyvää semmoista potentiaalia odotettavissa. Ja musta on tosi ihanaa, että nyt niin kuin pitkän ajan jälkeen hypyssä tuntuu siltä, että tämä on niin kuin tekninen ongelma eikä niinkään fyysinen ongelma. Et kun se on ollut semmoista krampimista sen fyysisen irtioton kanssa tässä nyt jo aika monta kuukautta, niin nyt on hienoa, että mä oon päässyt semmoiseen niin kuin parempaan lyöntiin, että niitä tehoja tulee pihalle, niin sit saadaan sitä tekniikkaakin paranneltua pikkuhiljaa. And what's ahead for the weeks in terms of competitions that are coming up, and what are the main things you think you have to work on as you look towards those competitions? No, seuraavaksi tästä mä lähden kotiin, mikäli Finnair huomenna lennättää lakoiltaan. Ja sen jälkeen mulla on semmonen vajaan 3 viikon treenijakso tulossa, että 10 päivää vähän kovempaa treeniä, sitten ruvetaan taas keventelemään. Mä oon menossa Zagrebiin 23. päivä toukokuuta ja siellä hypätään sitten seuraavan kerran ja sitten siitä Hollannissa Hengeloon ja sitten jo PNG:hen ja tarkoituksena on hypätä tässä vähän tiiviimmin ennen kesäkuun loppua niin, että saadaan just sitä tarvittavaa teknistä tekemistä alle, mitä tässä nyt on vähän uupunut ja sinne sitten väleihin aina muuta treenaamista niin, että saadaan nyt hyvä suorituskyky, joka on löytynyt pysymään yllä. Thank you very much. Kiitos.